molemmat neidyt pojat poras niin, että sauhus se poraa, niin silti vaan toinen porukka pani paremmaksi, että ne oli niin hyviä vaan siinä. Tällaisia pieniä koordinointivirheitä siinä sattuu niin paalujen, tai siis niiden heinäpaalien lastamisessa mä luulen, että ne sitten ei kestänyt sitä rytkytystä, mitä se hevonen piti. Eihän mä sillä tavalla, mä en koskaan harrastanut mitään hevosten kanssa. Mulla on hyvin vähän tietoa hevosista. Mut jotenkin kummassa se vaan niinku meni ja nappii. Et mä oon niinku ihan yllättynyt. Kyllä se oli tosi lähellä. Me oltiin niinku rinnalla suurin piirtein siinä kohtaa. Peräkanaa lähettiin viimeiselle ja sitten oltiin rinnalla ja sitten se juttu se pyörä. Kyllä se ehkä siihen meni. Mykkisaari avaamme tällä kertaa. Meidän pitää koko ajan nyt muistaa tästä eteenpäin, että Kaisalle tuli pölkky päähän ja Kaisa on vahva, samalla älykäs ihminen kuin kukka. Että kuinka nopeasti hän tervehtyy ja se vaikuttaa kukan suoritukseen positiivisesti tämä tämänpäiväinen näyttö. Tämä avainkisa voi olla, että se on ehkä huonointa jossain suhteessa mun asemaan, että ehkä odotettiin pikkasen parempaa. Ei ollut sellaista fiilistä, että jotain pitäisi ruveta syyttämään. Että kyllä ne täytyy sitten ne kotiin lähteä tai syyt hakea jostain muualta. Ei se mitään. Tämä panee taas ajattelemaan seuraava kisa, että se on potkittava karhua perselle oikein olon takaa sitten. Eilen Otso päihitti Tarvaksen avainkilpailussa ja pääsi juhlimaan voittoa Vornanhovin mökkiin. Juhla loppuu kuitenkin lyhyen, sillä tänään yleisön äänestämillä kapteenilla on raskas päätös edessään. Heidän on valittava kaksi kilpailijaa, joiden osalta suuri seikkailu on ohi. Hullu homma. Pistetään tavarat kasa ja toivotaan, että niitä ei tarvitse, että ne sais purkaa taas mahdollisimman pian. Norinkorinen homma. Se voi olla Satu, Marko, minä, jopa Charlie. No Satukin voisi olla hyvä kapteeni, mutta se varmaan heittäisi mut ulos saman tien. Mutta toisaalta se, että sit se voisi olla liian dominoiva kaikkia kohtaan, et en tiedä sit miten se toimisi poikien suhteen, että nekin voisi alkaa. Ehkä se toimii, ehkä ne pitää siitä, en tiedä. Ryökälen päivä, tuu pakkaamaan. Niin toivoisin, että kapteeni olisi Heikki. Mitä enemmän porukkaa lähtee, sitä enemmän mä haluan olla kapteeni. Koska kapteeni ei voi tippua. Guten Morgen. Silmät ei ole herännyt vielä. Ei koske enää päätä. On terve. Jee. Ei olisi hassumpaa, vaikka itästäkin tulisi joskus kapteeni. Mun mielestä Juhasta tulisi hyvä kapteeni. Mun suosikin kapteeniksi olisi Rauli tai Juha. Jos että kuka ei tulisi kapteeniksi ja pitäisi nimi olla, niin kyllä mä sanoisin, että Juha, koska Juha unohtelee tavaroita aika paljon eri paikkoihin, niin sitten mietin sitä, että tulisiko kaikki mukaan tavarat muutenkaan. Perinteisesti itseni jälkeen, jos en minä ole, niin kuka vaan. Anneli voisi olla hyvä, silloin sillä tavalla järkeä ja on rauhallinen ja ehkä ihmiset kuuntelee, mutta minä voisin olla myös aivan hyvin kapteeni. Ei, en pistäisi yhtään pahaksi, vaikka se olisi nainen ja se voisi olla vaikka Anu tai miksi minä itsekin. Kuitenkaan välttämättä toivoisi, että esimerkiksi Annelista tulisi kapteeni. Just sen takia, koska musta tuntuu, että se Annelin vuoro lähtee nyt pois tänään. Ehkä osa on voinut keskenään vähän spekuloida sitä, mutta ei sitä tiedä, onko se sitten totta, mitä on sanottu. No Anu ei ainakaan minua tiputtaisi. Anu tiputtaisi varmaan Annelin tai kukaan. Jos musta olisi kapteeni tänään ja lähettäisin jonkun kotiin, niin se olisi sitten joko Katja tai Katji. Jos musta tulee kapteeni, lähtövuorossa on mies ja mies olisi mieltä oikeusmin Chi. Laihistumaan varmaan lähettäisi ketään sen takia, koska tilanne on sitten aika epätasainen. Sen jälkeen, että olisi kaksi naista ja
5 miestä, niin miesten puolella voi tuntua hieman kiristyä. No jos Eva lähtisi tänään, niin sittenhän tietysti naiset, naisia olisi enää 2. Ja se tarkoittaisi naisporukalle sitä, että me jäätäisi tänne niin kuin loppuun asti. Tai ei ihan loppuun välttämättä, mutta oltaisiin vielä aika pitkään. Näin aikaisessa vaiheessa minun mielestä tytöistä ei voi tiputtaa ketään, koska pieni loukkaantumisen vara on jätettävä. Ja sitten pojista kaikkein eniten kokisin tarvittavani Heikkiä ja Pekua, joten sitten Charlie tai Chi jäisi vaihtoehdoksi. Näillä kärillä pitää jättää mies kotiin, koska naisilla on 3 jäljellä. Jos jää 2 naista, niin se tarkoittaa sitä, että naiset voivat ottaa niinku ihan niinku huoletta koko loppukisaa periaatteessa, koska ollaan latautumaan tässä finaalissa. Ja mun mielestä se ei ole hyvä tässä kohtaa kilpailla vielä. Charlie. Bake. Eva. Kaisa. Markus. Anu. Henri. Taikakukka. Rauli.
taas pitää teidän valitsevan. Leisi onne kokoaman. Kaksi pois lähetätte. Kauas kantojen kantamilta. Alas vaarojen harjamilta. Kapteeneiksi valittiin jälleen Chi ja Rauli. Heidän on nyt päätettävä, ketkä kaksi kilpailijaa joutuvat jättämään tänään suuren seikkailun. Heikki. Ja Heikin 8 sormea. Kaisa. Sitkeä tyttö. Kestää vaikka pesäpallomailalla löysi. Katja. Ja Katjan iso haba. Markus. Niin tehtävissä kuin leirialueella aina tekemässä. Pekku. Argon. Anu. Vintilän vääntäjä napuri. Marko. Henri, reipas vintilän vääntäjä. Charlie. Taikakukka, oppivainen hevostyttö. Eeva. Juha. Saunan lämmitystä ja tehtäviin potku. Satu. Mun mielestä sä ehkä jännitit jossain vaiheessa turhankin paljon tota sun asemaa, vaikka se oli aika hyvin turvattuna. Sä olet kova mimmi ja kova kunta. Olisit varmasti pärjännyt todella hyvin tuossa loppukilpailussa, mutta se jännitys söi ehkä hieman tota joukkuehenkeä lopussa sitten. Anneli, menetämme viisautta, keskustelukykyä. Satsaamme tällä kertaa pikkuisen juoksukykyyn. Sen takia sä olet nyt siinä. Antakaa mulle tulukset, suuret suojat rautaiset.
kalman henkiä lepyttämään, hiilen mailta välttymään. Tähän päättyi opintienne. Semmoinen tyhjä olo, että vähän niin kuin haluaa olla päähän lyöty, että niin en arvannut, että tipun näin aikaisin. Että se oli silleen yllätys, että mitä sellaista niin kuin etukäteen aistinut. Täytyy sanoa, että mulla on hyvä fiilis. Mä olin niin kuin valmistautunut siihen, että kummin päin vaan niin tuntuu hyvälle, koska meillä on ollut ihan mieletön joukkue. Tuntuu, että ei ollut minkäännäköistä keskustelua niin kuin koko tämän päivän käräjistä Tarvaksen joukkueessa. Varmaan sitten selän takana on puhuttu, jos ei sitten se päätös syntynyt tässä. Minusta tuntuu, että ne ei siinä mielessä tajunnut joukkue parasta, että varmaan olen heistä parhaimmassa kunnossa ihan ylivoimaisesti. Ne ei ehkä sitten tarvinnut minun fyysisyyttä näihin loppupeleihin. Fyysisesti jäin juoksussa juuri jälkeen ja näin poispäin, niin se oli mun mielestä ihan semmoinen niin kuin fiksu ratkaisu meidän joukkueelta totta kai, koska heidän pitää pystyä vastaamaan tämän kilpailevan joukkueen tasoon. Niin. Tämä oli aika jännä tämä Tarvaksen peli, että miehet tiputti naiset ekana sinne minimiin ja nyt alkaa vasta miesten pudotuspeli, eli tavallaan se pahin visio toteutui, mitä oli etukäteen pelännyt. Teidän kanssa oli kiva leikkiä. Taistelkaa, mä oon hengessä mukana. Hei, moi. Kiva, että olit meidän joukkueessa. Tänään Satu ja Anneli joutuvat jättämään Pohjois-Karjalan ja lähtemään kotiin. Heidän tunnelmiaan voi kysellä heti ohjelman jälkeen Suuren seikkailun nettisivulla sekä puolen yön jälkeen Maikkarin chatissa. Huomisessa Sampo-kilpailussa nähdään, miten Otson ja Tarvaksen kapteeneilta luonnistuu johtaminen, kun kilpailijat ovat kirjaimellisesti sidottu toisiinsa kiinni. Mä veikkaan, että kapteeni Rauli valitsee vähän fyysisiä perusteita ja siitä, että taika kukaan voi vähän napata vaikka kainaloon kovassa menossa, kevyenä tyttönä. Hanu ja Kaisa on tehnyt aika hyvin tehtäviä koko ajan, mutta Kukka parasi kanssa minun silmissä osakkeitaan, niin kuin parasi Annelikin, mutta niin kuin sanoin, että jos me joudutaan jotakin vetämään, niin Kukka on kevyempi. Siinä pyöräretkellä tapahtui semmoista, mikä ehkä muuankin pikkusen rupesi ihmetyttämään, että oli ihan turhaa nyt. Toi mitä Satu veti siinä. Kun kapteeni ei saa ne ohitte mennä siinä pyöräretkellä sanota, kun minä haluan kuntoilua, niin minä menen mäkeä ylös siksi lujempaa kuin muut. Se oli hölmösti tehty. No aamulla mä olin vielä sitä mieltä, että olisi hyvä tiputtaa joku mies pois. Mut sit tossa siirtoetapilla kun ajettiin pyörillä, niin siinä Satu rupesi nyt taas vetää vähän omaa roolia. Jos hänet suututtaa, niin hän niin kuin suutuu siitä ja tekee sen päätöksen niin kuin siinä samassa tällä hetkellä, eikä välttämättä ole miettinyt asiaa aikaisemmin, eikä se ole niin kuin, silloin se on ihan typerä päätös ja se on niin kuin sellainen niin kuin vähän niin kuin ihan pikkupojan päätös. Että... ruokaa! Ota, herä vie pois, katsotaan mitä siinä on. Itessä helposti tunnistaa täällä kisa-aikana semmoisen pätemisen tarpeen ja näyttämisen tarpeen. Mä yritän sitä kovasti niin kuin peittää, ettei se sotkisi joukkueen henkeä, mutta Satu ei hirveästi yrittänyt. Niin, nyt on me pistetty kuntoon menemään ja panostettu henkeä, että en tiedä onko ratkaisu vai ei. Mä en olisi näitä valintoja ihan näin tehnyt, mutta tää on niin. Pata, kerro. Ohohoho! Tarvas! Ois vähän lihaksille töitä! Täällä on vähän vielä safkaa! Saa nähdä nyt minkälainen kyräily täällä alkaa äijien kesken. Rupee niitä kuppikuntia tulemaan ja... voi olla, että ratkaisevassa asemassa on tytöt siinä. Oho! No niin. No niin, ja täällä on hetelmä tanssi.
Kyllä mä oikeesti, mä olin ihan kahvilla tossa niinku satu jutusta. Sieltä mun ihan niinku näin, dung. No niin, tää on kilpailu, tää on voittaa meitä ryökälen kisoja, ei tää on niinku mikään... Siis onhan se kiva, että viihtyy. Täällä on kaunis luonto, kauniit maisemat. Mut en mä nyt ryökälä tänään tuolla niinku lomallekaan. Otsa vahvistuu koko ajan, meillä heikkelee. Äänpäin seiniä. Tarvas on itselleen pahin vastus. No lähde se menee nyt ryökälä. Ää on mitään järkeä tässä. Aihan höpöä.